Minä olen Taneli Saharinen, ja tämä on syy, miksi surmasin pommi Kroksitiilin. Hän lensi minun kotini päältä tiputtaen pommeja huvikseen. Räjähdykset tuhosivat kaiken, jopa minun poikani, vauva Tanelin. Siinä hetkessä rauhallinen puoli minusta kuoli, ja minä vannoin kostoa. 6 kuukaudessa minä treenasin, yksin sekä haavoittuneena. Lopulta löysin hänet, ja me taistelimme, kunnes lopetin, mitä hän aloitti. Mutta se ei ollut loppu. Hänen veljensä pommidiini Gustavo odotti hänen paluutaan monta päivää, mutta hän ei koskaan tullut. Kun Gustavo löysi veljensä aavikolta, hän tiesi minun tehneen sen. Hän etsi minut ja surmasi minut, tai niin hän luuli, koska kun hän tuli myöhemmin takaisin taistelumme paikalle, hän löysi kirjeen, jossa luki: "Olen silti elossa, sota ei ole ohi, se on vasta alkanut."